Tässä lenkistä puolet jäljellä. Ja minähän en vasta sitten liiku. Olen parkkeeraamassa pään itseni. En halua sisälle. Minä aina parkkeeraan itseni tähän ja kyllä voi väsyttää pientä tyttökoiraa. Joo, tässä on hyvä faistatella shit. Come on man, tuikka tuu. Siitä sitten toisten pihojen vois mennä vaikka. Alas nyt tulla. Siihen kyllä maatat piste. Mikäs sitten, kun ei ole mitään kierrettä. Kaikki hajut mun pitää aina haistella. Ja ehkä kohta pidän pienen hengästymistauon. Vuosipäntä.